Nyt on aika esitellä meidän Ford Ranger sähköauto. Tässä suuressa lava-autossa on tilaa 2 lapselle. Mallin mukana tulee 12 voltin akku sekä 2 45-wattista moottoria, joiden ansiosta auton molemmat takapyörät vetävät. Tämä on tärkeä ominaisuus, jos haluaa ajaa soratiellä, nurmikolla tai muulla alustalla, jolla on vaikeampi päästä eteenpäin pelkästään yhdellä moottorilla. Tässä versiossa on kunnon bling bling vanteet jykevillä renkailla, jotka ovat eräänlaista kumiseosta. Nämä ovat hyvä huomioida, koska markkinoilta löytyy myös paljon sähköautoja muovirenkailla. Mallissa on kunnollinen maavara, kuten tässä näet, jonka ansiosta nurmikolla ja soratiellä pääsee helposti liikkumaan. Tämän mallin renkaat ovat myös varustettu iskunvaimentimilla. Toinen oikein upea ominaisuus meidän mallissa on sen keinonahkaistuin, joka on samalla hyvin mukava ja todella hyvän näköinen. Niskatuesta löytyy Ford-tunnus sekä istuimesta baseball-tyyliset saumat. Turvavyö löytyy tietenkin. Autossa on avattavat autonovet, Keyless Go starttinappi, äänitehosteet. Toisella puolella meillä on äänentoistosysteemi. Täältä löytyy FM-radio sekä SD-muistikortti ja USB-liitäntä, ja jos haluaa soittaa musiikkia omasta MP3-soittimesta, niin sillekin löytyy oma liitäntä. Tämän lisäksi autosta löytyy myös valmiiksi nauhoitettuja kappaleita. Autolla pääsee ajamaan sekä eteenpäin että taaksepäin. Ajosuunnan saa vaihdettua tästä napista ratin vierestä. Painamalla kaasupoljinta auto liikkuu eteenpäin ja päästämällä polkimen ylös auto jarruttaa automaattisesti, niin että ei tarvitse huolehtia erillisestä jarrupolkimesta. Auton mukana tulee kauko-ohjain, joka on 2,4G-teknologiaa. Tämä tarkoittaa sitä, että mallissa on pehmeämpi käynnistys sekä pysähdys vastaaviin yksinkertaisempiin malleihin verrattuna. Tämän ansiosta ajo ei ole niin nykivää. Kauko-ohjaimella voit myös vanhempana valita 3 eri nopeusvaihtoehdosta lapsellesi sopivan. Auton huippunopeus on noin 7 km tunnissa ja hitain nopeus noin 3-4 km tunnissa. Autossa muita hienoja ominaisuuksia on kromattu suojalista, avattava luukku auton lavalle, avattava konepelti säilytystilalla, LED-valaistus ajovaloissa, sumuvaloissa, ekstravaloissa ylhäällä sekä takavaloissa. Tämän esittelyvideon Ford Ranger-malli löytyy sivuiltamme www.rul.fi.